Oikein mukavaa iltaa, hyvät katsojat, ja tervetuloa jälleen muistojen täyttämälle aikamatkalle Euroviisujen maailmaa. Kahtena edellisenä lauantaina olemme käyneet läpi 60- ja 70-lukujen Suomen edustuskappaleet, ja tänään onkin sitten vuorossa 80-luku. 80-luvun loppupuolella mentiinkin Euroviisuissa suomalaisittain uuteen huippumenestykseen. Lisäksi koettiin tietyssä mielessä yhden aikakauden loppu. Kaikesta tästä ja paljon muusta lisää seuraavien 45 minuutin aikana. Mutta ennen kuin siirrytään itse asiaan, muistutamme teitä, hyvät katsojat, nettiäänestyksestämme. Nimittäin tämän kevään aikana selviää, mikä on se kaikkien aikojen paras suomalainen Euroviisu. Osoitteessa www.yle.fi/Eurovision käynnissä olevan nettiäänestyksen perusteella parhaiten menestyneet kappaleet selviytyvät Tampere-talossa 6. toukokuuta pidettävään suureen juhlakonserttiin. Tämän konsertin aikana lopullisesti ratkeaa suomalaisten suosikki Euroviisu. Äänestämällä voit siis vaikuttaa siihen, mitkä laulut kuullaan mahdollisuuksien mukaan alkuperäisten esittäjien uudelleen tulkitsemina Tampere-talon konsertissa. Edellisviikkojen tapaan myös tänään on luvassa runsaasti katkelmia Euroviisu-arkistojen kätköistä. Ensinnäkin tervetuloa Riki Sorsa, Suomen Harlekiini-asuinen edustaja vuodelta 1981. Kiitos. Vuonna 1983 Suomen edustaja ihastuttava Ami Aspelund on myös paikalla. Tervetuloa. Hei. Studioon on myöskin hengaillut Kirka, Suomen edustaja vuosimallia 1984. Hello. Myös Virve Satasalamaa Rosti on täällä tänään. Tervetuloa. Vieraanamme on myös vuoden 1989 edustajamme Anneli Saaristo. Tervetuloa. Kanssamme on myös jutustelemassa Yleisradion ohjelmistojohtaja, TV1 entinen viihdepäällikkö ja monivuotinen Suomen Euroviisujoukkueen johtaja Heikki Seppälä. Lämpimästi tervetuloa kaikille. Mutta minkälaisessa maailmassa 80-luvulla oikein elettiin, se selviää seuraavassa. 80-luku alkaa kuninkaallisilla uutisilla. Ruotsin prinsessa Victoriasta tasa-arvon nimissä kruunun periä. Maailma seuraa vuosikymmenen satuhäitä. Kodin viihde elektroniikkaa, CD-soitin, mikroaaltouuni ja videonauhuri. Kesäaika otetaan käyttöön. Jupit versus juntit. Ja bodaus. Tänne uuniin sitten ei saa pistää mitään teräsesineitä. Tšernobylissä ja kodeissa säteilee. Afrikan nälänhätään kerätään rahaa laulamalla. Ja sitten eilen iltapäivällä selvisi, että mun näytteestä löytyy hormoneja. Suuria urheilusankareita Björn Borg, Matti Nykänen. Kulta tulee Suomeen! ATK-aika alkaa. Tukka pitää olla takaa pitkä. Naisilla krepatut hiukset ja yläosattomat uimapuvut. La Dolce Vita. Mennään vuoteen 80. Eurovision laulukilpailut pidettiin tuolloin jälleen Haagissa, Hollannissa. Suomea edustamaan lähetettiin näyttelijänäkin tunnettu Vesa-Matti Loiri. Kappale oli Arno Ranisen säveltämä ja Veksi Salmen sanoittama Huilumies. Tässä Loirin esitys. Se minkä aistin huiluni soi. On siinä tuiskava taaren hyytävä halla, ihmisen mielius kaikkeuden alla. Syksyn kuolevaa ruskaa, on elämän tuskaa, sen huiluni soi. Kaiken sen minkä aistin huiluni soi. On siinä tuiskuvan talven hyytävä halla, ihmiset miinus kaikkeuden alla. Syksyn kuolevaa ruskaa, on elämän tuskaa, sen huiluni soi.
kyllähän vaikutti hyvin rennolta se tilanne, jos ajattelee, mikä oli katsojamäärä. Siis, mitä mä kiinnitin huomiota, oli toi niinku bändin semmoinen, siinä on koko bändi soittamassa, että siellä ei ole mitään nauhoja eikä muuta. Semmoista lisukkeita, mitä niinku katsojan kannaltahan se on niinku ihan yhdentekevää. Ei niinkään sit laulajan, koska se on paljon parempi, kun siellä on live-bändi niin sanottu Ossi elämä. Runne nautti niin sellaista se nauttii luottamusta niiden muusikoiden. Silloin on semmoinen tietty arvovalta, että sen ei tarvinnut kun kävellä paikalle, niin kaikki oli, että päivää. Mut huilumiehen jälkeen Suomen tyyli Euroviisuissa muuttui entistä kokeilevampaan suuntaan. Kun muu Eurooppa lähetti kisaan perinteistä iskelmää, Suomi kokeili rockia tai vaikka reggae-rytmejä, kuten vuonna 1981. Suomalaistuneen englantilaismiehen Jim Pembroken säveltämä Reggae OK peittosi ammattilaisraadin äänestyksessä kaikki kilpakumppaninsa Suomen karsinnoissa ja niin edustusmatkalle Dubliniin lähetettiin Ricky Sorsa. Se soundi on kun pommi reggae. Okei. Sen opit kyllä tosta vaan se tuttu on kun rommi reggae. Okei. Ja jos kiinnostaa tää meno nyt, niin nauti siitä kunnes menetyt. Ja kohta säkin sanot, tää biitti mulle kiinni reggae. Okei. Reggae. Okay, reggae, okay, reggae, okay, okay. Vihdoin viimein suomalaiset niin uskalsivat lähettää jonkun ei-iskelmäkappaleen, vaan oltiin omaperäisiä. Mun mielestä se oli niin kuin fantastisen hieno juttu, että oltiin omaperäisiä ja tulihan siitä se palkinto, että ensimmäinen reggae-kappale ensinnäkin, suomalais-ugrilainen reggae-kappale Haitarilla. Etnoelementtejä. Oli etnisiä elementtejä, oli tietysti, mutta niin kuin sanottu, niin siitä tuli valtava hitti Euroopassa tästä kappaleesta. Et itse kilpailussahan se ei pärjännyt kovin hyvin, se oli joku 16 tai joku tällainen näin, mutta se on joka ikisessä diskossa siis englanninkielinen versio Espanjasta ja Norjaan koko Euroopassa. Me oltiin myöskin varjofestivaaleilla esiintymässä. Paikallisella rockklubilla esiintyttiin, mutta varjofestivaaleilla tietysti. Meidät otti toi Irlannin tai Dublinin niinku musiikkielämä, muusikot otti niinku meidät niinku omakseen ja kutsuttiin heti niinku, onko se nyt ensimmäisenä iltana me lähdettiin jo omille teillemme ja mentiin paikallisiin rockklubeihin. Siellä oli näitä nuoria aloittelevia bändejä, U2-nimisiä tällaisia näin. Kaikkea tollaista pientä. Se oli kumma juttu, kun tollaiset tilaisuudet, missä me ollaan kaikki oltu samassa tilanteessa, niin mulla esimerkiksi kun mä menin lavalle, niin sen jälkeen meni filmi poikki, että mä en muistanut mitään koko siinä lavalla olosta. Ja sit kun mä kiitin ensimmäinen kerran, mä muistin silloin, että tuli vedettyä. Meniköhän se oikein? Se on ihan luonnollista. Ihan niin kuin blank, semmoinen niin pimeä hetki elämässä tää 3 minuuttia. Mä ainakaan niinku... Suomalaisten vuonna 1981 omaksuma kokeileva linja jatkui Euroviisuissa myös vuotta myöhemmin, kun ammattilaisraati äänesti karsintavoittoon kappaleen Nuku pommiin. Kyseessä oli jälleen Jim Pembroken sävellys, johon Juise Leskinen oli tehnyt rauhansanomaa korostavat ja ydinvarustelua vastustavat sanat. Nyt jengi istuu, osallistuu neuvottelun seurantaan. Tieteen aivot ja toisten raivot punoo salajuoniaan. Jos et sä herää tällä herää, niin et herää ollenkaan.
Tämä sanoma, sehän ei mennyt perille, kun se oli suomeksi tässä. Tässä oli sanomaa, mutta ei. Hyvä meininki. Ehkä vähän väärä foorumi. Tuolle biisille. Niin. Joo. En mä tiedä siis. Näyttää siltä, kun olisi ollut jollain luokkaretkellä, että nyt ihan tosissaan. Ne varmaan olikin. Sitten kuulkaa, siirrytään eteenpäin ja vuoteen 1983. Reggae ja rock olivat nyt sitten taakse jäänyttä elämää, kun kansa postikortein äänesti Suomen edustajaksi Ami Aspelundin ja kappaleen Fantasiaa. Laulun on säveltänyt Kari Kuusamo ja sanoittanut Kaisu Liuhala. Lemmikilleen hellyyden suo. Kuka hän on, en sitä milloinkaan kai selville saa. Mitä on tää? Tää onko vain unelmaa? Tää onko fantasiaa vai alku ihastuksen? Tää onko fantasiaa vai alku ihastuksen? Hän koiraa silittää ja minä katson taalehtien. Muisto äänetön onnen ristin sielua nää. Hän onko mulle pelkkä päivä unta kuvitelmaa. Tää onko fantasiaa vai juttu onneton vain. Tän mustaan auton nousee jälleen yksin käydäpä sain. Ja kun valot kun näen, niin toivon taas jälleen. En nytkään huomannut, ois vihdoin naisen. Huomannut, ois vihdoin naisen rakastuneen. Mä en ole ikinä ollut niin hermostunut. Niin just se adrenaliini ja sieltä sydän tykyttää ja miten mä saan henkeä, miten mä klaaraan tämän ja just se paniikki. Ja Ossi Runne oli silloin mukana kanssa ja hän kertoi vitsiä siellä, kun me odoteltiin siellä takahuoneessa ja vitsiä tuli vaan ja nyt sitten rentoudu. Tuttu tunne. Joo. Ja sitten kun me seistiin siellä siis kulississa ja nyt on just tämä juontaja juontaa sinut lavalle, niin tämä saksalainen juontaja sanoi, and the artist is Ami Aspelund. Jawohl. Yes. Tässähän oli, niin kuin kaikki on tehnyt kovaa työtä aina näiden Euroviisujen eteen, että on ollut koreografiaharjoituksia ja hirveän ahkerasti harjoiteltiin, muistan. Joo. Ja niin. Ja sitten just siellä paikan päällä sitten, kun oliko niitä 13 kameraa? Tämä on sitä luokkaa, joo. Mä vaan keskityn sitten, että tuossa on yksi kamera ja näin. Mä ajattelin, että täytyy saada se kamerakontaktia ja sitten saada niin kuin sitä. Mä ajattelin, että mä laulan tän nyt suomalaisille, meille täällä. Että mä en pysty niin kuin ajattelemaan sitä, että tämä nyt menee koko Eurooppaan, vaan niin kuin mä laulan suomalaisille tai kotimaalle ja teen parhaani. Ja tästä suomenkielestä puheen ollen, jos mä nyt oikein ymmärtänyt, niin Heikki, sun piti jollain tavalla puuttua tähän esitykseen. Ymmärsin mä oikein, että saksalaisille äänimiehillä oli jotenkin vaikeuksia seurata suomenkielistä tekstiä? Siellä on aina, kun mennään niin kuin tekemään semmoisen porukan kanssa, joka ei osaa kieltä, jolla laulaja esiintyy. Niillä on vaikeuksia välillä, että ne saisi jotkut asiat, kuvavaihdot ja muut pysymään kohdillaan. Että kyllä siellä oltiin sitten tietysti apumiehinä niin paljon kuin kerittiin niissä asioissa, otettiin sitä paikallista tekniikkaa selviytymään siitä hommasta. Mutta tästä kielestä nyt vielä, niin kyllähän tämä taittui japaniksikin. Kolewa fantasiaa, koino hajimekka. No sillä se taitui. Joo. Se meni. Ami Aspelundin Fantasiasta alkoi Suomen 3 vuotta jatkunut menestysputki Euroviisuissa. 11 sijaan jatkoksi 2 seuraavana vuotena pääsimme peräti nauttimaan sijoituksesta 10 parhaan joukossa.
Vuonna 1984 9. sijan nappasi Kirka kestohitiksi muodostuneella kappaleella Hengaillaan. Suomen esitykseen oli tuona vuonna satsattu poikkeuksellisen paljon. Katsotaan, miltä Kirkan ja Taustaköörin esitys Luxemburgissa näytti. 02, jo kello käy. Me asemalla kahden vai ei muita näy. Tunnin 2 on soinut blues ja aamun aika onnituisuus. Tää yö nyt ollaan vaan ja hengaillaan. Ei mennä nukkumaan. Asemalla soitellaan ja hengaillaan. Kun juna odotetaan. Se viimeinen juna mulla on kun meillä. Junilla on kiire, mulla ei. Maailman kuvaa muutenkin voi laajentaa. Raide 2 ja aamu uus. Nyt myöhästyttiin uudestaan, on kello 6. Tuonne Max, kun matka jää, niin jatkuu meidän tunnelma tää. Tää päivä ollaan vaan ja hengaillaan. Koko päivä soitellaan ja skengaillaan. Tää päivä ollaan vaan ja hengaillaan. Ei mennä nukkumaan. Koko päivä soitellaan ja skengaillaan. Kun juna odotetaan. Kun juna odotetaan. Se, että tuossa alussa kun käveli tonne lavalle, niin kyllä edelleenkin muista. Se on kumma juttu, kun sä kattelet noita vanhoja nauhoja, niin sulla tulee vähän semmoinen olo, että ei hetkinen, että nyt sä oot niin kuin taas hakemassa sitä adrenaliinia ja sitä jännitystä ja kaikkea. Mut ei se tossa näkynyt ollenkaan. Se on jännä, että se ei näy. Mutta tuossa oli huumoria, tuossa oli meininkiä. Ja se oli Kajava Jukan ohjaus, joka totta. Joo, Jukka teki aika paljon töitä meidän kanssa sitten ja me väännettiin muun muassa Ylen studioilla totta kai esittelyvideot ja kaikki koreografiat ja ynnä muuta. Et se on kyllä panostanut aika paljon tuohon kuvioon. Joo. Kaikkein tärkeintä oli tietysti varmaan, että missä ja mitä tehdään siellä lavalla. Ettei siellä olla näin. Ja se oli musta niin kuin se, mihin kiinnitettiin erityisen paljon huomiota. Ja muistan jälleen kerran Ossi Runteeseen, niin istuttiin ja katsottiin pisteitä. Siinä vaiheessa Ossi tarttumaan tähän käteenkin, se istui mun vieressä ja sanoi, Kirja, Ruotsi antoi 10 pistettä. Ja se oli paljon. Joo, mutta tässä huomasi myös se, että silloin kun kappale on, siinä on selvä kertosäe laulettava, että se on melodia, jota voi laulaa, niin se heti, ja tämä meni duurissa, tässä oli meininki, että se ei ollut ihan vaan tätä mollia. Meilläkin hurja pailubiisi. Joo. Kaikissa kapakoissa 12 tänä päivänä keikalla, jos et sen laula niin selkää tulee ihan oikeasti. Se on ihan uskomatonta, että joistakin kappaleista sitten, kiitos tästä kappaleesta, niin, niin siitä tuli ihan uskomaton hitti tuolla. Sä olit monesti Suomen karsinnoissa 2. Miltä tuntui sitten niin kuin päästä vihdoin edustamaan Suomea? Olihan se todella hienoa ja muistan muun muassa levyyhtiön johtajan rouva, joka tuli pitää esitelmää mulle käytöstavoista, niin mä sanoin, että nyt on please. Ja tämä negatiivi osaa olla siinä. Se tuntui tosi hyvälle, kun me saatiin riittävän rauhallisesti harjoitella, keskittyä siihen juttuun, tehdä se yhteistyössä kaikkien ihmisten kanssa. Ja musta se tuntui tosi makealta sitten lähteä, että okei, mennään. Mutta ei sillä ei nenän pystyssä, ei ylpeänä, vaan niin kuitenkin silleen, että mennään ja tehdään se homma kunnolla. Suomen menestysputki jatkui vuonna 1985 Sonja Lummen esittämällä kappaleella Eläköön elämä. Tuo laulu oli säveltäjänsä Petri Laaksosen ensimmäinen julkaistu teos. Tässä jälleen yksi Suomen Euroviisu-historian helmistä alkuperäisesityksenä Göteborgin Skandinavium-hallista vuodelta 1985. Sonja Lumme ja Eläköön elämä. Kaupungissa on yö, sun tähti silmäsi näen.
ja hyvän kaverin kainaloon. Mä työnnän piiloon täpöröisen pään. Mä olen onnellinen, kun sun seuraasi jäin. Sä seisot edessäin täynnä toivoa ja silmäsi kertovat näin. Eläköön elämä ja yö, eläköön tumma taivas ja tähtien vyö. Toivo kanssani, ettei tähti tähteä lyö. Sitä sielujen sympatiaa, josta isoisä kertoi sitä tarvitsemaa, jotta maailman lapset tähtiä katsella saa. Mä toivoa tänne jäin, kun silmäsi kertovan näin. Eläköön elämä ja yö, eläköön tumma taivas ja tähtien työ. Toivon kanssani, ettei tähti tähteä lyö. Sitä sielujen sympatiaa, josta isoisä kertoi sitä tarvitsemaa, jotta maailman lapset tähtiä katsella saa. Mä tykkään näitä. Ihania noin, hienoja noin Laaksosen Petrin biisit. Niissä on jotain potkua siis. Ne on jotenkin vaan hieno. Oikein tyypillisiä hyviä Euroviisuja. Tuosta biisistä tuli mieleen toi, kun siellä kuuluu semmoinen sähkörumpu. Niin Ne tuli just 80-luvun puolessavälissä. Nimenomaan mitä D-drummeja vai mitä syntetisaattorirumpu. Eli sähköinen sellainen. Se tuotiin kyllä selkeästi esiin kyllä tuossa sovituksessa. Mun mielestä toi oli muuten ihan siis kasassa ja hyvä Tuohon meininki. tuli se diskokonemusa ja sitten Duran oli just nämä hanskat ja pystytukat ja kaikki sen huomasi noista vaatteistakin. Joo, ja Kasarimeininki. Joo. Hei, oli se näin, että kyllähän joka vuosi suuri osa niin kuin säveltäjistä, suomalaisista Euroviisusäveltäjistä, niin kyllä kaikki vähän katso, mitä muualla Euroopassa tapahtuu, että tehdään vähän sen tyyppinen biisi, jotta saataisiin vähän pisteitä sieltä sun täältä. Että kyllähän se, niin kuin, eihän siellä lähdetty tekemään sillä tavalla, niin kuin, että mennään tekemään vaan hyvää musaa, yksi hyvä biisi, vaan kyllähän nämä on kaikki niin kuin kappaleet. Laskettuja vähän. Suuri osa on tehty sillä tavalla, että ne on niinku tarkoitus tätä kilpailua varten. Jostain Suomen karsinnasta muistan sellaisenkin, että kun suomen kieli oli ikään kuin se pakollinen, niin siellä oli jossain näistä karsinnoista mukana semmoinen biisi kuin Illalla sillalla, jonka lähtökohdaksi oli otettu se, että okei, kun täytyy olla suomalainen nimi, niin etsitään sellainen, joka ulkomaalaisten korvissa kuulostaa kauniilta ja mukavalta. On parempi kuin ääliööljyä läikkyy. Tai lyödön löylyä läyliäisissä. 70-luvulla puhuttiin, että pitäisi välttää kovia konsonantteja, R ja K:ta just niin kuin rakastan. Niin, ja sitten kaikki äät, ööt ja tällaiset. Ja muistan, kun oli Tapani Pertun joku laulu tuli näissä Suomen karsinnoissa, niin se alkoi silleen, että pyörä, pyörähtää käyntiin. Tässä. Jatketaan vuoteen 1986. Silloin Suomi kokeili vaihteeksi vähän rauhallisemmalla kappaleella. Bergenissä Norjassa järjestettyihin Euroviisuihin matkasi nimittäin Kari Kuivalainen omalla sävellyksellään Päivä kahden ihmisen. Aamun seuraavaa, valvon mietin, miksen löytää vain. En tahdo suurempaa, vain yhden päivän, yhden huomisen. Koskaan sano
Viki, sä oot esiintynyt paljon Karin kanssa Menneisyyden vangit -bändissä. Miltä näytti esitys? No, kovin nuorelta näytti poika ja hatunnoston arvoinen asia on kyllä, että siis itse tehty biisi ja aika kokemattomana kuitenkin lähdit tuollaiselle isolle estradelle, niin se oli upeasti vedetty. Todella upeasti. Mä tiedän, miten paljon se on Karilta vaatinut. Oletteko te koskaan puhuneet keskenänne Euroviisuun? Kyllä, joo. Kyllä, monestikin ollaan käyty läpi noin ja kumpikin näkee vielä painajaisia. Seuraavana vuonna palattiin taas vähän reippaampaan menoon. Petri Laaksonen saavutti vuonna 1987 jo toisen karsintavoittonsa sävellyksellään 100 salamaa, jonka lähti Brysseliin esittämään suoraan äitiyslomalta Virve Viki Rosti. Mullekin muuten mahtuu vielä toi mekko päälle. Se on sellainen, että se on aina kokeiltava kerran vuodessa. Jos ei se mahdu, niin sitten äkkiä dietille. Must. Se on joku nuori Pette Mikkonen. Wow. Oliko siinä niinku salama siinä? Siinä oli salama, joo. Mäkään en muista niin tuosta varsinaisesta 3 minuutista siitä esiintymisestä oikeastaan yhtään mitään. Että koko kevät oli vaan keskitetty, harjoiteltu kaikkia pukusovituksia ja kaiken maailman lehtijuttuja, mitä kaikkea siihen niin sisältykään. Että se koko kevät oli yhtä sellaista pitkää treeniä, rääkkiä ja hermopainetta. Ja sitten kun tuli toi varsinainen 3 minuuttinen, niin siellä lavalla ei muuta kuin katsoa, että nyt tuolta tulee toi valo, nyt mä otan ton askeleen, nyt katsotaan tonne kameraan, nyt tämä ja tämä ja tämä. Sitten se yhtäkkiä oli vaan ohi ja sitten champagnea kengästä. Ja sitten ennen kuin mä menin lavalle, niin oli Johnny Logan 2 numeroa ennen mua siellä. Ja mä näin, kun hän oli siellä lavarakenteiden alla polvillaan ja rukoili. Että lähde siitä sitten hänen peränsä. Se on kova paikka. Sitä se vaan kertoi. Se on kova paikka, joo. Ja mä en ollut moneen vuoteen tehnyt mitään, että mä olin ollut äitiyslomalla ja 3. lapsi oli syntynyt. Ja sitten kun Petri soitti mulle ja pyysi tuohon kilpailuun mukaan, niin tosiaan Petri lupasi, että et sä sitä voita, että 2. voi tulla. Niin sitten mä soitin Kirkalle muuten ja kysyin, että mua on pyydetty Euroviisuun, että uskaan vaan mennä. Totta kai! Se oli tähän puolinsoittoon ilmeisesti liittyy joku tarina, Petri puolinsoittoa. Niin, Petri sitten lupasi, että mä en voita Suomen karsintaan, mutta no kyllä mä sitten menen, että mä jaksa sitä koko Brysselin stressiä ja sitä hirveä hässykkää. Mutta sitten kun silloin oli postikorttiäänestys
ja ne tulokset selvisi vasta 2 viikon tai 2 viikon päästä. Ja mä olin koko päivän ottanut siitä puhelinsoittoa, että mulle ilmoitetaan, että moneneksi kun se nyt on tullut. Niin sitten soikin, mä olin keittämässä makkarakeittoa, niin ovikello soi. Ja mä avasin sen rautin tälle oveen, niin siellä on Petri ruusupuskan kanssa. Mä venin sen oven. Oli se ovi sitten avattava. Joo. Hieno biisi toikin. Joo. Se on myös sun kestohittis. Hieno kokemus. Joo, siis mä oon saanut siitä niin hienon hitin itselleen. Se on niin hieno biisi kyllä. Sitä on edelleenkin, sitä on todella upea laulaa. Siihen ei kyllästy koskaan. Ei varmaan, joo. Meidän ohjelmistossa avauskappaleena, niin se niin räjäyttää tunnelma heti kattoon. Joo, voin uskoa. Vuonna 1988 Euroviisukilpailut käytiin jälleen kerran Dublinissa, Irlannissa. Suomea edusti jo Virve Rostin taustalla soittanut Boulevard-yhtye ja kappale oli Pepe Wilberin säveltämä ja Kirsti Wilberin sanoittama. Nauravat silmät muistetaan. Astutaan ulos vuoresta uuteen maisemaan. Avataan korvat kuulemaan rohkeasti vaan. Rentoudutaan. Heitetään turha jännitys pois ja nauretaan. Nauravat silmät muistetaan. Ilmeikkäät vaan huomioidaan. Heitetään turha jännitys pois ja nauretaan. Nauravat silmät muistetaan. Ilmeikkäät vaan huomioidaan. Nauravat silmät muistetaan. Ilmeikkäät vaan huomioidaan. Boulevardin kanssa me ollaan tehty aika montakin showta. Silloin 80-luvullahan oli ravintolashowden kulta-aika. Ja just tuona keväänä niin me tehtiin aika pitkäänkin yhteistyötä. Ja se oli aika jännä. Mä olin tuossa samassa karsinnassa ja kuinka ollakaan Petri Laaksosen kappale Amor, Amor esitin silloin. Mutta mä olin niin iloinen sitten, kun Boulevard voitti. Että mä sanoin, yes, meidän pojat voitti. Aikamoinen muutos siinä, miltä se ruudussa näyttää. 87 Vikin kohdalla sinne oli ilmestynyt vähän liikkuvia valoja ja värivaloja. Laserikin oikein siellä pyyhki niin kuin tolleen. Ja nyt oltiin jo niin kuin tuotu kehiin sekä liikkuvat kuvat että liikkuvat valot ja hommat. Niin, että nyt oltiin niin kuin, siinä tapahtui aikamoinen muutos tuossa ylöspanossa. Heikki, nyt kun pääsit ääneen, niin voidaan keskittyä hetken aikaa sinuun. Se tuli töihin Yleisradion viihdetoimitukseen vuonna 1970 ja heti saman tien sait Euroviisut kontollesi. 71 toimit jo Suomen Euroviisujoukkueen johtajana Dublinissa. Millaisia muistoja sinulla on tuosta ensimmäisestä Euroviisumatkasta? No kyllähän siinä tietenkin tuoreena Euroopan varmaan sinä hetkenä taisin olla nuorin viihdepäällikkö, jota Remmissä oli. Ja totuus tietysti on se, että olin mä ollut ohjelman tekijänä Remmissä jo ennen sitä vuotta 70, mutta 70 mä aloitin viihdepäällikkönä ja silloin siihen tuli tietysti Eurovision erilaisia viihdekokouksia ja siitä kautta sitten lähti erilaiset semmoiset asiat ja myöskin tämä niin kuin Euroviisuista sillä lailla huolen kantaminen. Siinä oli ollut edeltävinä vuosina erilaisia vaiheita, jotka oli puhuttanut kansaa aika rankasti Euroviisujen niin kuin systeemeistä, miten sitä tehdään ja miten pyöritetään. Niin että aika lailla se oli silloin tarpeen varmaan sitä ruveta. Ja vuonna 70 vielä Euroviisut oli kriisissä, ne kirjoitettiin, koska silloin skandinaaviset maat yhdessä boikotoi Euroviisuja ja oli semmoinen käsitys, että Euroviisut ei pysty kehittymään, joka onneksi osoittautui ihan vääräksi tietysti sitten myöhemmin. Ja sieltä kaikki maathan oli pois vuoden 70, että sitten vasta. Ohjelman alussa puhuttiin siitä, että sä oot peukaloinut Euroviisujen sääntöjä ja totuus on se, että sä oot nykyisen äänestysjärjestelmän isä, eli kun siirryttiin tähän 12 pisteen järjestelmään, minkä takia tämä systeemi oli tarpeen? Se oli tarpeen sen takia, että ne vanhat systeemit, mä oon kuullut yhden radio-ohjelman, jossa Mortomäen Asko, joka tietää kaiken Euroviisuista, niin sanoi, että se vanha systeemi oli syvältä ja näin jälkikäteen se on helppo sanoa, että joo, niin se olikin, että se oli erittäin huonosti niin kuin tavallaan matemaattisesti ajateltu
se pinnasysteemi sillä tavalla, että se helposti johti siihen, että tulee tasapinnoja sinne kärkeen ja lisäksi tulee monta maata, jotka saa nollan sieltä ja niitä vuosia oli muutama ja jossain siinä 75 paikkeilla sitten jonkun Euroviisun yhteydessä silloin pidettiin EBUn taas tämmöinen viihdepäälliköiden kokous ja siellä puitiin ja siellä mä tiedettiin, että ollaan vähän reilumpia, että useammalle maalle, kun jokainen antaa pinnoja, niin silloin ei ainakaan siellä alapäässä tule niin paljon nollia ja sitten lisäksi tehdään sinne progressiota sinne yläpäähän, että siellä on se ykköspiisi saa vähän enemmän ja sitä kautta siitä syntyi sitten se, mitä nyt. Mä oon tykännyt, että Formula 1:kin taisi siirtyä siihen tuossa. Tämä äänestysmenetelmä, mikä silloin ideoitiin, niin on ollut 30 vuotta jo käytössä ja se on toiminut loistavasti. Nyt on tosi tullut hirveästi maita lisää, niin olisiko sulla nyt, Heikki, jotain kikkoja sitten, miten saataisiin vähän nopeutettua tätä äänestystä, että tarvii niin montaa tuntia siellä istuskella ja odotella ääniä? Jos me voitaisiin luotettavasti sopia äänet etukäteen. Se menisi nopeasti. Mutta kyllä kai se jännitys siinä kohdassa, kun niitä odotetaan, niitä pinnoja, kyllä se on osa sitä itse tapahtumaa. Että totta kai tapahtuman yksi ongelma on aina ollut se, että se on tavattoman pitkä. Nyt onneksi on pystytty ratkaisemaan se, että itse asiassa halukkaat maat kaikki pääsee mukaan ja silti siinä sitten lauantai-versiossa se ei veny aivan mahdottoman mittaiseksi, kun siellä vaan rajallinen määrä on biisejä mukana ja näin ollen myöskin se saadaan kohtuullisella vauhdilla läpi. Mutta valtaisa tapahtuma, 70-luvun lopulla, 80-luvulla Euroviisut Suomessakin, jos ajatellaan yli 3 miljoonaa katsojaa Suomen finaalilla esimerkiksi parhaimmillaan. Ja 80, olisiko ollut 85 muistaakseni Suomen finaalilla 2,6 miljoonaa tai jotain tällaista. Postikorttiäänestyksiin kun mentiin, niin niitä oli todella ovet ja ikkunat pursukortteja, kun niitä tuli. Siellä oli valtavia määriä ne äänestäjämäärätkin. Että kyllä tämä on ollut siis valtava mediatapahtuma, ainakin Suomessa ja monessa muussakin maassa. 80-luku päättyi Suomen osalta Euroviisuissa loistavasti. Pisteitä kertyi Suomen ennätysmäärä peräti 76 ja sijoitus oli 7. kaikkiaan 22 maan joukossa. Pienet sille. Jos otetaan huomioon kilpailun osallistuneiden maiden määrä vuoden 1989 tulosta, voidaan pitää Suomen kaikkien aikojen parhaana menestyksenä Euroviisuissa. Tämä menestys tuli Matti Puurtisen säveltämällä La Dolce Vita -kappaleella, johon tekstin oli tehnyt Turkka Mali. Kappaleen esitti kukas muu kuin Anneli Saaristo. Tässä Anneli, kitaristit Bert Karlsson ja Antero Jakoila taustakööreineen vuodelta 1989. La Dolce Vita on ollut kaikki tuossa niin. La Dolce Vita, ei aihetta kyyneliin. Minä sammutin elämän janoa vaan, minä osasin onnea anoa vaan. Jälkeen kaiken nyt saatan sen sanoa vaan. La Dolce Vita. Joskus mieleeni valta taas kaipuu, seuran valkoisten enkelien. Sateenkaari kun taivaalla taipuu, enkä löytänyt juurelle sen. Vaan kun kulkee tuo hetkien nauha on rauha sielussa rikkomaton. Ja teille nyt laulaa voi onnellinen. Lapsi kesän ja auringon. La Dolce Vita on ollut kaikki tuon suloista niin. La Dolce Vita, ei aihetta kyyneliin. Minä sammutin elämän janoa vaan, minä osasin onnea anoa vaan. Jälkeen kaiken nyt saatan sen sanoa vaan. La Dolce Vita. La Dolce Vita on ollut kaikki tuo suloista niin. La Dolce Vita, ei aihetta kyyneliin. Minä sammutin elämän janoa vaan, minä osasin onnea anoa vaan. Jälkeen kaiken sen saatan nyt sanoa vaan. La Dolce Vita. La Dolce Vita. Kyllä se vieläkin jotenkin säväyttää, kun musta tuossa on hieno moodi tuossa koko
Ja se ylöspano oli myös hyvin kaunis, että se, sillä tavalla se on, ja biisihän on kestänyt aikaa, että mäkin sain sitä hienon hitin itselleni. Silloin kun tämä demo oli tehty, kun sehän meni sitten niin kuin se oli semmoinen cup tavallaan, että se aina pääsisi seuraavaan vaiheeseen se biisi, niin siitä oli tehty sitten demo tuolla Turun siellä Riverside Studiossa ja mä muistan, mä olin kauhean sairas, kun mä kävelin sieltä tekemästä sitä demoa, mikä meni sitten niinku seuraavaan, yritettiin päästä taas eteenpäin sillä sitten seuraavaan vaiheeseen. Ja mä kävelin sitten pois sieltä studiosta ja Patti Bert Carson, toi toinen noista kitaristeista, oli tehnyt tämän sovituksen siinä niinku oikeastaan siinä tilanteessa, kun me tehtiin se siellä studiossa se raaka versio. Ja silloin mä tajusin, että hitto, nyt tuli tehty hieno biisi. Ja mä kuuntelin koko matkan sieltä, mä oli talvi ja satoi hirveästi lunta, oli hirveän kylmä. Mä kävelin sieltä se koko matka Turussa kotiin ja sitten mä kuuntelin sitä korvalappustereolla sitä biisiä. Tää on hyvä, että jos ei tää mene läpi, niin painuko piikki on kahville kaikki. Kaikki muut joo, ja sitten se oli huippu, kun mä pääsin kodiin, ihan siihen niin kodin jo melkein lähelle, niin yksi pultsari tuli mua vastaan siinä, niin siinä Vähähämeenkadulla ja sanoi, silloin mä asuin Turussa Vähähämeenkadulla. Pultsari pyöri siellä jo ja se tuli mulle ja sanoi, anna hei Markka. Mä sanoin, en anna, mut kuuntele hyvä biisi. Hän oli ensimmäinen, joka kuuli sen biisin. Ensimmäinen, joka kuuli. Finland, 10 points. Finland, 10 points. Finland, 10 points. Oliko tämä sitten teille iso yllätys, että tuli näin hyvä sijoitus? Jollain tavalla siellä alkoi olla semmoinen tunne siellä Lausanneissa, kun kaikki, varsinkin se ääniosasto siellä, niin rakasti tätä biisiä ja sanoi, että teillä on paras biisi, me tehdään teidän paras ääni. Ne sanoi ne huippujätkät siellä. Joo, että veti kunnolla niin kuin meille. Ne tajusi, että tämä on musikaalinen. Että tässä on niin kuin oikeasti nyt semmoista, tämä on oikea kappale, eikä mikään niin kuin semmoinen ihme vedätys, mitä siellä tietysti siinä vuonna voittikin vedätys, tämmöinen Rock Me Baby. Semmoinen, niin kuin kaikki tykkäsivät, että se oli niin kuin moraalinen voitto meille kuitenkin se 7. sija, vaikka me voitettu, koska se niin oli ja sitten se oli kaiken huippukas Suomessa, kun jossakin vaiheessa kirjoitettiin, paljon haukuttiin tätä etukäteen tätä biisivalintaa ja koko juttua ja kirjoitettiin, että ettekö voisi vaihtaa kauniimpiin kitaristiin. Se soitto ei meinaa mitään. Just joo. Kaikki ne arvet on jo umpeutunut ja biisi on jäänyt elämään hienosti. Ole hyvä esitys, Anneli. Niin joo. Viimeinen kosto. Se on aina viimeinen kosto, että tekee hyvää. Ihmiset rakastaa. Finland, 10 points. Finland, 10 points. Ja näin me olemme käyneet läpi Suomen Euroviisut 80-luvun osalta. Viikon kuluttua tähän samaan aikaan ovatkin sitten vuorossa 90- ja 2000-luvun edustuskappaleet. Muistakaa käydä äänestämässä omia Euroviisu-suosikkejanne Ylen nettisivuilla osoitteessa www.yle.fi/Eurovision. Ja äänestämällä voi vaikuttaa siihen, mitkä kappaleet nähdään Tampere-talon konsertissa 6. toukokuuta. Nähdään viikon kuluttua. Morjes! Terve!